No. Let's go. I'm rushing. Oh, let's go. I come close. One apps out. Oh, nice. Go yellow. Go 8. Go 8. Oh! Asu alas. Oh. To me. Come on. Oo, toi on klippi! Nice. Oho, mitä vittu tapaa? Yellow. Sitten Leso on hyvää kalaa ja se häkkää sille. Se on vaan joku movement jumala. Voi olla. Jos toi on joku bugi, kun tuolla on tollainen nokka. Ei oo, kyllä kato, kyllä se lensi äsken. Oh! Etsillä. Häkkeri syöty. Tosta otetaan klippa, mitä vittua. Mieti kun äijä olisi joku 90-vuotias. Tappaisit joku 50 vanhusta. Mieti, ei äijä edes kerkeä saamaan vittu tuomiota, kun vittu kerkeisit kuolla, kun et saa lääkkeitä vittu. Voit kuolla tyytyväisenä, kun oot tappanut. Oh, sori, elä. Oho, hei. No. Hei! Mitä sä tarjoat mulle sponsorirahaksi? Mitä? Niin. Onko sä käynyt meidän toimistolla? Minkälaista summaa? Mitä? Minkälaista summaa ajattelit? Mitä ajattelin? Niin. Mut sä oot kuitenkin töölökymille mulle hommannut sen porttari, eikö niin? Anteeksi, mutta mistähän sä puhut? Joo. Mistä sä aiemmin puhuit? Mä en oo koskaan sunkaan puhunut. Mä en nähnyt, että sä oot käynyt meidän konttorilla. Kerro siitä. Niin, mä oon kuullut, että sä oot käynyt siellä. Mitä sä kuulit? No, sä oot käynyt sotkeen siellä ikkunat. Muistiks sä ne vai? Häh? Terve, Klaana. No en ainakaan sinne. Mä soitan sun kohta. Moi. Mulla on täällä tilanne. Mä soitan sun kohta. Niin mikä tää peli oikein on? Niin sä oot sen... Mikä... Haanpäin laittanut Mä en oo kuule laittanut jätkää yhtään mitään. porukalla mun kimppuun Mä en tunne edes sua. Aha. Niin. Mikä mun nimi on? Mitä sä haluut musta? Onko sun kaikki kunnossa? No Mitä sä haluut? mitä nyt lokki yleensä voi laivalle tarjota? Mitä varten sä käyt mun konttorilla? Mitä sä haluut? Sä oot ton Timolainen sponsori. Sillä ei mitään väliä mitä mä oon. Mä en tunne sua. Mä en tiedä yhtään kuka sä oot. Aha. Eikä mua kiinnosta kuka sä oot. Missä me ollaan edellisen kerran tavattu? En mä kuule tiedä. Mä vaan tiedän. Ollaanko me oltu samassa sisätilassa? Mä en oo missään samassa sun kanssa ikinä. Et ollut missään samassa sisätilassa, niin? En usko, että on ollut. Aha. Miksi mä olisin ollut? Niin siis sä et oo niitä AA-audioita et oo kuullut. Mitä AA-audioita? Mulla täytyy Rydeen parkki, kun mulla... Miten paljon sulla on rahaa? Mitä? Niinku sun net worth. Mitä se sulle kuuluu?
Tähän ei saa pysähtyä. Hei. No, on mulla. Älä menee. Sen treffit sen Sarala Fontaanin kanssa Ei. mun kanssa järjestetty. Mulla ottaa 15,5 senttinen muna. Kerro hänelle hei. Sami, oot sä helvetin enkeli? Oletko?